Hiljaa. Tässä on kysymys. Onko tämä rakkautta vai kusetusta? En suoraan sanottuna oikein koskaan tiedä. Mutta kuljen vain tilanteen mukana. Etsien jotakin parempaa. Jotain mihin kiinnittää elämää. Sillä myönnettävää toki on, jo ennenkin harhailin. Varsin usein perseilin. Ja vaikka haluaisinkin leikkiä, että tässä olisi jotain järkeä, niin en tiedä. Yhtä tyhjän kanssa tämä kaiketi on. Harhailua tyttöön. Leikkiä pienen lapsen. Itse ironiaa vajavaisen. Ehkä viisaampi vai vetäisi pään täyteen. Etsisi jostakin itsellensä halpaa lempeä. Eikä turhan takia itseänsä kiusaisi. Mutta pakko myöntää, minä olen kusessa. Juuttunut tähän tilanteeseen. Eikä enää ole jäljellä muuta kuin maistelu. Kohti parempaa. Tarve jonkinlaiseen rakkauteen. Tai edes jonkinlaiseen illuusion siitä. Sen tiedän vain, olen kadotettu sielu. Tuomittu harhailemaan. Ja luultavasti senkin jälkeen. Eksyneenä ikuisesti ajan ja paikan välimaastoon. Tietämättä oikeastaan, kuka on. Huijaanko tällä itseäni vai? Vai etsinkö jotain parempaa? Eikä viime kädessä jää käteen, kun totuus siitä, ettei mikään ole varmaa. Joutuu kysymään itseltään kysymyksiä, ei vaan lainkaan vastauksia. Ja silti rakentamaan sen päälle jonkinlaisen totuuden. Thank you.
Hallelujah.